arvelinkin tapaavani sinut täällä, Potter. Odotitkin varmasti jotakuta muuta kuin minua, pelokasta ja änkyttävää professori Oravea. Olet aivan liian utelias, että sinut voisi jättää hengen. Kumoitus! Au! Kumoitus! Kumoitus! Ouch! Kumoitus! Kirottua, Potter! Et onnistu enää! Anna se kivi minulle! Anna kun puhun itse hänelle, kasvokkai! Mestari, ette ole tarpeeksi vahva! Minulla on tarpeeksi voimaa! Kumoitus! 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 Tapa!
Dumbledore hymyili. Se, mitä sinun ja professori Oraven välillä tapahtui, pidetään salaisuutena, hän sanoi, joten luonnollisesti koko koulu tietää siitä. Kivi oli tuhoutunut, mutta Harry pelkäsi, että se ei estäisi Lordi Voldemorttia palaamasta. Dumbledore nyökkäsi myöskin huolissaan. Mutta kuitenkin, Harry, jos emme voineet muuta kuin hidastaa Voldemortin paluuta, ehkä meillä on onnea eikä hän saa koskaan voimiaan takaisin. Onko kivi poissa, kysyi Ron. Harry nyökkäsi tyytyväisenä. Sitten Ron otti kaapunsa kätköistä esiin aivan uuden velhokortin ja antoi sen Harrylle. Nyt sinulla on koko sarja, Harry, Ron sanoi. Harry oli sanaton. Sinä iltana Harry saapui päättäjäisjuhliin yksin. Suuri sali oli koristeltu hopean ja vihreän värein sen kunniaksi, että luihuiset olivat voittamassa tupapokaalin. Kun Harry astui sisään saliin, kaikki menivät hiljaiseksi. Harry istui Ronin ja Hermionen väliin ja yritti olla välittämättä muiden oppilaiden tuijotuksesta. Tupapokaali, Dumbledore kuulutti, myönnetään sille tuvalle, jolla on eniten tupapisteitä. Tällä hetkellä se näyttää olevan luihuinen. Luihuisen pöytä puhkesi myrskyisiin hurraa huutoihin ja jalkojen tömistykseen. Mutta kuitenkin, Dumbledore jatkoi, meidän on otettava huomioon Harry Potterin hämmästyttävä rohkeus, minkä ansiosta myönnän rohkelikolle 60 pistettä. Harryn pöytä puhkesi hurraa huutoihin ja taputuksiin. Ylimääräisten pisteiden ansiosta tupapokaali meni rohkelikolle. Se oli Harryn kaikkien aikojen paras ilta. Se tuntui paremmalta kuin huispauksessa voittaminen tai joulujuhlat tai vuoripeikon kukistaminen. Hän ei koskaan unohtaisi tätä iltaa. Thank you.